Niin, tervehdys ja mukava olla täällä Oro Myllyllä. Pitkästä aikaa viimeinkin sen se jäi väliin ja sillä nyt ei uskaltanut Pentille sanoa, ei vaan pidättävää. Ennakkoa sitten tulemaan. Noin 10 päivää sitten tulin sieltä Luxemburgista pois ja meidät kaikki siellä koronakin varalta testattiin ja sain negatiivisen tuloksen, että sitä ei ainakaan sieltä lähtiessä ollut. Ja nyt vaan huomasin, että viime päivinä siellä on tullut se toinen aalto, että nyt on 70-80 tapausta per päivä. Eli Suomessakin kannattaa olla asian kanssa varovainen. Lähdin niin kiireellä sieltä, että tärkeimmät asiat täytyy muistaa, kun mulla on vielä periaatteessa töitä. Me ollaan niin kuin tuosta maaliskuun alusta oltu etätöissä. Maaliskuun 8. päivä oli semmoinen, että sen jälkeen toimistolla pysti. Me on pari kertaa käynyt, mutta muuten ollut meidän vähän reilu 1000 ihmisen instituutti tyhjillään. Ja johtui siitä, että se oli viidellä työntekijällä oli todettu tämä sairaus, niin silloin alkuun ja näin ollen kaikki sitten lähdettiin karanteeniin ja se jatkuu varmaan tuolla syyskuulle asti. Ja tuossa sitten, kun 10 päivää tai 2 viikkoa sitten tehtiin päätös, että ei ennen elokuun kesälomaa kokoonnuta yhteen, vaan kaikki tehdään näissä Meet ja Zoom etätapaamisissa niin kuin tietokoneen kautta, niin minä ja muutamat kollegat päätimme, että nyt olisi hyvä mahdollisuus lähteä kotimaahan ja vähän olla täällä Suomessa. Ja nyt kyllä lasten kanssa liikkeelle ovat tuossa Punkaharjulla ja täältä sinne sitten menen. Vähän niin kuin yhdistän tässä työtä ja vapaa-aikaa ja että tämä on kuitenkin sitä vapaa-aikaa tämä täälläkin. Silloin kun mietin tärkeimmät asiat, me on tässä joku sanoikin, että takki roikkuu päällä, se pitää paikkansa ja siihenkin omat syysä, mutta ihmiset 2 vuotta kun Luxemburgissa ollaan ja siellä on handislektit ja muut siitä maasta, niin siellä on pyöräily melko paljon tullut urheiltua, niin aina on tipahtanut vähäsen, mutta nyt on äänikin tipahtanut, se johtuu ihan tästä Suomen kesästä ja on tuolla uimarannalla seissyt, vaikka on varmaan huonot uimaa kuin näitä lastenlapset, mutta kuitenkin yrittänyt olla siinä jonkunlaisena vahtina. Niin, kun sieltä lähdin, niin mietin, että pyörä pitää ottaa polkupyörän mukaan sitten Suomeen, kun autolla tulin. Ja sen sitten laittoin sen takapenkille, oli ajatus, että takapenkille laitan kaikki paidat ja housut ja muut sitten myös sillä roikkuu, ettei tarvitse, kun autossa on paljon tilaa, kun yksin tulee, niin taitella niitä. Ja matkalaukut vein sitten sinne takaluukkuun, mutta sitten tuossa vähän ennen Travemyntöä huomasin, että muuten ne kaikki taitaa olla edelleen siellä hengarissa nämä kaikki paidat ja puvut ja näin edespäin, niin kuin olikin. Onneksi oli vanha pukutakki ja pojalta sai sitten kauluspaita ja näin. Ja vielä tämän liidan, mistä Niinistö ei tykkää, mutta ajattelin, että nythän tämä menee täydestä kuin väärä raha. Ja tämmöiset yksipäiväiset varkut on jalassa, niin sitäkään ei enää, kun tämä puhepönttö on edessä. Niin hyvä näin. Mutta itse asiassa uikkarit tuli ja sortsit ja muuten niillä on lasten kanssa hyvin pärjätty. Joo, eli hyvä olla täällä. Ja tuo minun saarna virreksi oli valittu tämä ja mulla tulee tästä mieleen hyvää ystäni Lasse Heikkilä, joka oli luonnoni pohjoisessa silloin, kun teki tätä suomalaista messua. Ja itse asiassa ensimmäinen laulu siinä messussa on tämä Vaarivainan kanneli. Lasse oli minulla vähän kuskina, että yhdessä kierrettiin siellä ja jossakin kerroin se isoisäni tarina ja hän pyysi, että laitapa sen runon muotoon ja tein siitä jonkunlaisen runon sitten. Ja Lasse laittoi sen pari sekestöä lisää ja sehän aloittaa tämän suomalaisen messun. Eli se on minun äitin isän tarina sitten siinä kirjoitettuna. Ja sillä lailla muistan, kun tämäkin kappaleen ensimmäisen kerran kuulin, niin mietin vähän, että miten niin kuin humpan tahdissa voin myöntää humpan rytmillä ja laulaa sitten Ylistyssä Herralla. Näin me olemme monesti rajoittuneita me suomalaisetkin. Ja todettiin, että no itse asiassa kyllä se paljon suurempi yllätys oli joskus aikanaan Bayerissa, kun Olutteltasta kuului Jumalampi linnamme sävelellä laulettu juomalaulu. Ja itse asiassa Lutherihan selitti, että laulut pitää olla sellaisia yksinkertaisia tuttuja, siihen niin sanat sitten laitetaan niin kuin toisin. Kun ajattelee suomalainen konteksti, kun me lauletaan Jumalampi linnamme, se on hyvin juhlallinen tilaisuus ja Saksassa on vieläkin sitten juomalaulu ja sama melodia, mutta joka tapauksessa Lassin kanssa pitkän keskustelun jälkeen tulimme siihen tulokseen, että Jumala on luonut kaikki sävelet ja antanut sitä viisauden, miten niitä käytetään. Ja ehkä se tämmöinen vähän slaavilaisuus sitten menee meihin suomalaiskansallisiin ihmisiin.
Eli hieno laulu hienosta messusta. Oikeastaan tästä voisi lähteä liikkeelle, kun aiheena on, että miten maailma muuttuu ja miten tässä muutoksessa ja murroksessa pärjää Suomi. Jotkohan väittää, että tänne Suomen nimelle ensimmäiset asukkaat tulivat noin 8000 vuotta ennen ajanlaskua. En tiedä, oliko niin kauan aikaisemmin, mutta kuitenkin ennen ajanlaskua täällä on löytynyt kaivauksessa jälkiä siitä, että täällä on ollut kuitenkin elämää. Jos ajatellaan vaikkapa tämän kristiuskon tulemista tälle antereelle, niin 1400-1500-luvulla se alkoi tulemaan, ja me muistamme kyllä Lutherin vaikutuksen ja Agrikolat ja kumppanit ja näin edespäin. Mutta en nyt lähde sieltä esihistoriallisia aikoja ja bronssikausia ja muita käymään läpi, en vaikka vanha historiaopettaja olenkin, en niitä enää muistaskaan, että niin kuin sanoin, että kun pääkaupunkikin meni sinulla opettajankin ollessa, piti ottaa parempi opas sinne, joka tunsi nämä kaiken paremmin, että oppilaat saivat sitten oikeaa tietoa, mutta noin pääpiirteissään, jos vaikka katsotaan 175 vuotta taaksepäin, minkälainen Suomi oli 1850-luvulla. Ja teinkin tämmöiselle pohjoisen puolelle sopii, koska jotkut jo laski yhteyttä 1850 tässä. Taisi olla tämä lestaryksen herätyksen aikaa tuolla pohjoisessa. Ja niin, mutta 1850-luvulla Suomen kansan keski-ikä oli vähän reilu 30 vuotta. Melko paljon kuoltiin nälkään. Itse asiassa paljonkin kuoltiin siihen. Viimeiset viljat vielä 1850-luvullakin niin poltettiin viinaksi ja näin edespäin. Ja joka kolmas kuolema oli väkivaltainen kuolema. Että melko kovia tilastoja oli. Et jos silloin sitten pitää aihetta, että maailma muuttuu, että miten käy Suomen, niin en tiedä minkälaisia ajatuksia oikein olisi silloin voinut esittää. Noin 175 vuotta sitten. Ei kovin montaa sukupolvea, jos lähdetään niin laskemaan tästä taaksepäin. Ruotsilla ei ollut edes sitä, tätä kuningaskuntaa. 1810 se Bernadotte otti vasta sitten Napoleon sotilas tämän paikan, tai josta sitten nämä nykyiset kuninkaalliset sitten peivät. Ei ole niitä Kustaa Vaasoja ja jälkeläisiä, niin kuin joskus yhtäkkiä voisi luulla nämä nykyiset, mutta eipä mennä Ruotsiin, mutta tietenkin Ruotsin Karesuvanto ja sieltähän nämä tuulet myös lähtevät Suomeen tulemaan. Mitä tapahtui 175 vuotta sitten Suomessa? Ei vain pohjoisessa, vaan vähän muualla. Tuli herätyksen tuulet. Ja kansallinen herätys. Siis niin kuin sanoin, joka kolmas kuolema, väkivaltainen kuolema, alkoholismi revoltti ja ihmiset kuolevat nuorena ja edespäin. Ja herätyksen tuulet puhasivat yli tämän maan. Ja silloin syntyi oikeastaan kaikki nämä vahvat herätysliikkeet, mitä Suomessa on. Oli herännäisyys ja rukolevaisuus ja näin edespäin. 800-luvun loppupuolella ne alkoivat poistumaan tästä. Ja oikeastaan sen kautta, kun ihmiset saivat jonkun merkityksen omaan elämäänsä, ymmärsivät oman elämänsä merkityksen ja arvon, saivat sivistyksen synnyttämään ymmärryksen siitä, niin sen jälkeen alettiin myöskin rakentamaan yhteiskuntaa. Ja mehän ei oltu vapaita silloin, ei enää oltu tosi Ruotsin alla, mutta oltiin Venäjän alla. Ja oli se andersenilainen ajatus, että venäläisiä, että ruotsalaisia emme ole, emmekä venäläiseksi halua tulla, olkaamme siis suomalaisia. Tuo 800-luvun loppupuoli 90 näin. Suomalaisessa kuvataiteessa musiikissa näkyy, että tuli tämmöisen kansallisen heräämisen aikaa ja tulenkantajat tulivat tähän sen jälkeen. Ja siitä elkoi vähän reilu sata vuotta ja sitten 90-luvun alussa alkoi ja 1917 itsenäisyys. Elikkä kansallinen herääminen oli ensin ja sitten, tai ensin oli siis herätys ja sen jälkeen tuli kansallinen herääminen. Ja sen jälkeen voi sanoa, että suomalainen yhteiskunta alkoi rakentumaan. Olihan siellä monia vääntöjä silloin alkuvuosina, että halutaanko veki kuningas. Meidän oli jo valmiiksi katsottu sieltä Saksasta ja Preussista ja näin edespäin, mutta lopulta sitä päädyttiin kuitenkin pari vuotta sen jälkeen, kun maa oli itsenäisenä, että pysytään tai halutaan olla tasavalta ja sitten lähdettiin rakentamaan sitten
sitä kautta ja ensimmäinen presidentti ja näin edespäin. No joo, Suomea rakennettiin itsenäisenä valtiona tuohon aikaan. Itsenäisyydellä oli valtavan suuri merkitys, niin se on toki tänäkin päivänä, mutta oikeastaan sen vuoksi, että Suomi niin kuin heimona koki, että emme ole ruotsalaisia, mikä venäläisiä, meillä oli oma kieli. Ja oltiin kyllä oltu vähän niin kuin molempien puoleen niin kuin sitä sotilasjoukkoa ja näin edespäin, mutta syntyi tämä mahdollisuus saada itsenäisyys ja näin sitten Suomea lähti rakentamaan. Ja meillä oli olemassa luontaisia mahdollisuuksia myöskin. Myöskin meillä oli muualta tulleita sukuja pääosin Ruotsista ja näin edespäin, mutta olihan siellä jopa Englannista ja näin edespäin, jotka olivat hiukan teollista toimintaa tänne rakentaneet. Ja meillä oli sitten hyvät mahdollisuudet metsäteollisuuteen ja myös metalliteollisuusvalmi siinä nousi rinnalla. Ja Suomi melko hyvin sitten kehittyi aina sinne 39 sotavuosiin asti. Ja kun lukee sitten vähän aika 30-luvulta kertomuksia, niin harvempi silloin haikailee 20-luvulta, mutta 40-luvulta jo haikailtiin sitten 30-luvulle takaisin. Ja 50-luvulta ei niinkään taas 40-luvulle haikailtu, kun oli sodan vuosia, mutta kyllä 60-luvulla oltiin ehdottomasti sitä mieltä, että kyllä se 50-luvulla oli paljon terveempää, että minkälainen tapain turvallisuus on tapahtunutkaan tässä 60-luvulla. Kun mentiin 70-luvulle, niin taas vähän samantyyppinen ajatus, että se 60-luvulla oli, että kun sinne vielä päättäisi takaisin siihen arvoyhteisöön ja siihen ajatusmaailmaan, mikä 60-luvulla oli vallitseva, niin olisi parempi. Ja näinhän tämä vähän on mennyt. Eli jollakin tavalla se vanha, tuttu ja turvallinen on aina tuntunut paremmalta, koska tulevaisuuden ennustaminen on vaikeaa. Mutta ehkä semmoinen käänteen tehtävä, ja vaikka nykyään joudun olemaan tämmössä vähän niin kuin diplomaattiasemassa sillä tavalla, että en voi ottaa politiikkaan kantaa tai päivän politiikkaa, ja kaikki hallitukset ovat minulle hyviä, ihan sama minkä värisiä puolueita siellä on, niin niitä täytyy vaan kehua. Mutta vuonna 1952 ehkä Suomen on sellainen merkittävä kirja, ja sehän oli kaikkien puolueiden ehdokaskin sitten myöhemmin. Kekkonen kirjoitti, että onko maallamme malttia vaurastua. Se on oikeastaan ensimmäinen semmoinen melko hyvä ja kattava teos, missä käytiin läpi ne mahdollisuudet, mitä Suomessa on. Että sitä ennen oltiin menty tietenkin kohti sotaa, että rakennettiin itsenäisyyttä, rakennettiin hallintoa, rakennettiin rakenteita ja näin edespäin. Sota sitten tuli siihen väliin, mutta sen jälkeen sitten tuli tämmöinen niin kuin analyyttisempi ote, miten me tätä Suomen nimeä rakennetaan ja kehitetään ja missä on meidän tulevaisuuden painopisteet. Ja siellä nähtiin nimenomaan mahdollisuudet metsäteollisuudessa ja metalliteollisuudessa, ja voi sanoa, että tavallaan sitten myöskin tämä sotakorvausteollisuus, se synnytti tämmöisen modernin raskaan metalliteollisuuden ja siihen metsäteollisuuden kylkeen, ja sen johdolla mentiin sitten melko voimakkaasti eteenpäin. Jos katsoo vaikkapa talouskasvulukuja, niin 46-60, niin Suomen talous kasvoi noin 5% vuositasolla, ja sen jälkeenkin se on kasvanut aina tuonne 3-4% aina 80-luvulle asti. Sitten tuli pieni notkahdus, ja se taas 94 on ollut 3-4%, 3,8% tällaisen keskiarvon niin kasvua ja niin edespäin. Ja Suomen huippuvuosi, paras vuosi Suomelle koskaan tähän mennessä Suomen historiassa on ollut vuosi 2005. Jos taloudellisesti katsotaan, niin silloin Suomi on ollut parhaimmillaan. Nimittäin Suomen ja Ruotsin välinen ero, toki maatkin ovat hiukan erilaisia, vaikka teollisuuden rakenne on vähän samantyyppinen. Ruotsi on isompi ja väkeäkin niillä on melkein kaksi kertaa, mitä meillä on, mutta meidän niin kuin välinen ero niin kuin on ollut tuommoinen 60%, eli PKT-ero, ja se melkein kuroutui umpeen tuossa 2005. Ja se on tietenkin yksi iso tekijä, semmoinen, minkä me vielä muistamme nimeltään sen Nokia ja sen ympärillä olleet tapahtumat. Kun taas nyt tällä hetkellä voi sanoa, että muista vuosista meidän ero Ruotsi on rakennut taas niin kuin yli 20%, että se kertoo, että Ruotsi porskuttaa tällä hetkellä vahvemmin kuin sitten Suomi. Mutta 2005 oli hyvä. Ja voi sanoa näin, että se oli myöskin niin kuin sillä tavalla mahdollisesti sen, että meillä oli eurooppalaiset sisämarkkinat, jotka toimi. Meillä oli valuuttana euro. Tämä sanon vaikka aikanaan voimakkaasti äänesti eduskunnasta vastaan, mutta se antoi meille edun siinä kohden. Sisämarkkinat antoi valtavan edun, 500 miljoonalle ihmiselle saatiin vapaasti
tuli vapaasti tavaraa ja näin edespäin. Ja jos olette nyt seurannut tätä Britannia-esimerkkiä, niin se on oikeastaan johtamassa siihen, että harvempi Suomessa sanoo, että meidän pitäisi erota EU-sta johtuen näiden kaupallisten mahdollisuuksien, vaan ehkä jotkut ovat käyttäneet sitä keskustelua, että no, voisiko tuosta eurosta luopua sitten nyt, kun ollaan näihin epäsymmetrisiin turbulensseihin jouduttu ja Ruotsi on sitten pärjännyt tältä osin omalla valuutallaan hiukan paremmin, mutta joka tapauksessa niin 2005 oli tavallaan kaikki tähdet niin kuin hyvässä asennossa ja niin mentiin voimakkaasti eteenpäin ja vuosina 2008 ja vuoteen 2016 PKT on niin kuin tuona aikana tipahtunut 19% ja myös tuolla eurooppalaisella tasolla mietitään, olen monesti joutunut vastaamaan kysymykseen, että mitä tapahtui Nokialle. Muutama sitten, kun vierailin Yhdysvalloissa, niin tapasin John Kerryn, mikä oli aikana siellä ulkoministerinä, niin hän kysyi, että mitä tapahtui oikein Nokialle, että miksi Nokia sukelsi, koska se oli yksi maailman johtavia lippuja mobiilitekniikassa, IT-tekniikassa, niin kuin tiedämme. Ja siellä tehtiin sitten jonkinlaisia väärin ratkaisuja ihan tarkkaan, en osaa sitä sanoa, vaan oliko niin, että tuudittauduttiin myöskin hyvään oloon, että tällä mennään ja tällä pärjätään. Ja kun maailma muuttuu ja tarpeet muuttuu sen mukana, niin ehkä sitten vähän investoitiin väärin tuotteisiin, koska tavallaan sen kännykät itsessään ei enää ollutkaan se toimiva tärkein asia, vaan sitten kun näitä verkkoja ja muita asioita, mitä alettiin rakentaa. Jatko nyt sanoo sitä, että viimeisten vuosien aikana Suomi on vähän niin kuin tipahtanut apuluokalle tuollaisen eurooppalaisenkin vertailussa Ranskan, Italian ja Kreikan joukkoon. Ei nyt aivan näin, mutta on totta, että Suomi on velkaantunut voimakkaasti ja oikeastaan edellinen hallitus oliko 20 vuoteen. Täällä saattaa Kallio joku muistaa vielä paremmin, mutta joka pystyi vähän maksamaan velkaa pois. Siihen asti oli aina vaan otettu velkaa ja näin edespäin. Ja nyt tiedämme sen, että ei ole hyvä maksaa velkaa pois, ei sillä ainakaan ääniä saa, että jos niin politiikassa haluaa olla, että ei muuta kuin näin. Mutta kaikki tietää se omassa kotitaloudessa, että jos menot ovat suuremmat kuin tulot, niin sillä ei kovin pitkään mennä. Ja nyt ollaan niin kuin todella vakavan tilanteen edessä miettiä sitä, että miten tässä murroskohdassa, missä maailmassa tällä hetkellä ollaan, Suomi voisi mennä eteenpäin. Vaikka Pentti varmaan niin ajatteli, että mulla joku ihan viisasten kivi tässä olisi niin nyt sanoa ja sanoa, että tässä on se kristallipallo, mutta minä tiedän sen. Eikä se mitään. Jyrki Katainenkin otti pääministerinä, maksoi 700 000 Himaselle, että hän teki tulevaisuusraportin kestävällä kasvulla hyvinvointia. Maksettiin 700 000 siitä ja tiedän, että varmaan kaikki te olette sen lukeneet useammat kertaa läpi alleviivauksien kanssa, mutta miten sille kävi? No, taisi olla edellinen hallitus, joka totesi, että tämän tyyppisiä projekteja ja strategioita Suomessa oli sillä hetkellä 129 erilaisia. Ja vähän oli vitsikin tuossa 10 vuotta sitten, että jos joku ongelma on, niin asettaa selvitysmies ja asetetaan työryhmä miettimään sitä ja työryhmä sitten antaa jo sikoiden lausunnon. Ja näitä työryhmiä ja selvitysmiehiä Suomessa oli melkein enemmän kuin muita kansalaisia. Ja se nyt johti sitten siihen, että oli niin paljon selvitystä, että oli pakko jossakin kohdassa, että nyt täytyy niin kuin tiivistää. Ja tosiaan edellinen hallitus on sitten luopui näistä ja toisaalta sitten, mitä tuli tuo Himasen raporttiin, niin siinä oli melko paljon sen tyyppisiä ajatuksia, mitkä oli kyllä jo nostettu muutenkin kansalaiskeskustelussa ja ministeriöiden keskustelussa esille, mutta jotenkin tuntuu siltä, että suomalainen politiikka ja ehkä eurooppalainenkin politiikka on tällä hetkellä jotenkin sellaisessa vaiheessa, että uusia projekteja tulee ja vanhoja ei kerätä loppuun viemään, että maailman muutos on niin voimakasta. Ja kyllä se tässä huomaa, mä olen tässä tosiaan, niin kuin sanoin, että mun pojallahan on 8-vuotiaat kolmoset ja sitten nuorempi poika sanoi, että hän satsaa enemmän tuohon laatuun kuin määrään ja meillä tuli sitten 2x1, niin eli on 5 lastenlasta ja kyllä ne 5-vuotiaatkin, niillä on kaikki Snapchatit ja TikTokit ja mitä, siis mä en tiedä sitä maailmasta mitään. Ja siellä on siis miljardi business pyörii takana.
Jos mä olisin 10 vuotta sitten tullut tänne ja sanon, että no alettaan investoimaan TikTokkeihin ja niin Pena olisi sanonut, että jo niin ja seuraava puhuja sitten, että mutta että jotenkin semmoinen, mikä oli niin kuin vielä sanotaanko 20 vuotta sitten täysin haihattelua, niin tänä päivänä on niin miljardibisneksien pohja. Ja ehkä tämä korona-aika tietenkin nyt tämähän tuli yllättäen ja pyytämättä ja taas osoittaa sen, että maailma ei ja elämä ei taivu suunnitteluun. Ehkä niin kuin lisää sitä, että harvemmin myös vuosi sitten sanottu, että maailma on enemmän tai vähemmän kiinni. Ja kuinka pitkään tämä on kiinni, niin moni suunnitelma on mennyt silläkin tavalla niin kuin uusiin puihin. Ja tässä suhteessa se, mitä me tiedetään suomalaisena, on tietenkin se, että meidän tulevaisuuden pärjäämisen kannalta meidän täytyy löytää jotakin uutta myös siinä suhteessa, että meillä on tällä hetkellä liian yksipuolinen teollisuuden rakenne. Se on edelleen pitkälle metsäteollisuudessa ja metalliteollisuudessa tavallaan se pohja, hyvä näin. Mutta sitten kun katsotaan nyt tämän hetken vaatimuksia, mitä on myöskin tuossa Sitra, kun teki hiljattain tutkimuksen näistä tulevaisuuden näköaloista, niin tämä ekologinen jälleenrakennus, se on niin noussut isoksi ja me tiedämme ilmastonmuutoksen paineet, me tiedämme hiilijalanjäljet ja näin edespäin. Ja ne luovat tiettyä haastetta, ainakin jos ei uhkaa, ainakin haastetta meidän perinteiselle teollisuudelle, metsäteollisuudelle ja näin edespäin. Toisaalta niin eurooppalaisessa ja laajemmassakin kontekstissa, kun Suomi ja Ruotsi ovat melkein niitä ainoita maita, jotka ovat vielä säilyttäneet metsänsä ja hoitaneet metsänsä hyvin, niin näistä saattaa tulla, jotkut ovat sitä mieltä, että pitäisikin tulla yhteisiä nieluja sitten ja näitä pitäisi niin säästää ja tietenkin se on meille taloudellisesti iso kysymys. Me uskomme edelleenkin siihen, että kestävällä metsähoidolla me voidaan tästä selvitä ja kestävällä hakkuilla ja sillä me niin pärjäisimme. Mutta siis jollakin tavalla uutta on löydettävä, liian yksipuolinen elinkeinorakenne. Ja en tiedä, onko se sitten tämmöistä suomalaisuutta, että kun tuo Nokia-buumi oli, niin kaikki oli tavallaan sen core-bisneksen, sen ytimen ympärillä. Vähän niin kuin politiikassakin keskustellaan, kun oli joskus aikanaan vahva markka, niin kaikkien piti olla sitä mieltä, että se on vahva markka. Se on niin kuin se ainoa oikea, tai joku muu on ainoa oikea. Ja pienellä kansakunnalla pitäisi uskaltaa myöskin kuunnella niitä, jotka ajattelee toisin. Ja melko usein se on näin ollut, että niistä toisia ajattelusta on tullut sitten suurien uusien innovaatioiden tekijöitä ja meistä muista näkijöitä. Eli pitäisi uskaltaa niin kuin keskustella, eikä niin, että aina kaikki hyppää yhteen suuntaan ja näin edespäin. No, sitten tietenkin meillä on myöskin Suomessa melko jäykät työmarkkinat, meillä on korkea kustannustaso ja toisaalta sitten tämä uusi globaali talous on sitten johtanut siihen, että nykyään tuotetaan tavarat siellä tai hyödykkeet siellä, missä se on edullisinta tuottaa. Mä muistan nuorena, kun tuolla Kainuun korvessa asuin, niin naurettiin Neuvostoliitolle siinä, että no ensinnäkin, että kaikki 3-4-vuotiaana pannaan urheilun pariin ja ajateltiin, että lapsilta viedään lapsuus, mutta taitaa olla todellisuutta tämän päivän nyky-Suomessa sekin. Ja sitten toinen, että kun Konstapolin nuoret lauloivat, että missä vilja kasvaa kaikkein kauneiden, vastaus oli aina Neuvostoliitossa niin kuin muihinkin niin kysymyksiin, mitä tässä laulussa aina haettiin. Ja ne oli siellä tietyillä etelän Gruusian aroilla, mutta jo se suunnitelma talous osoitti sen, että jos ei katovuosia, niin koko maa kärsi. Ja voi sanoa, että tämä korona ehkä toivon mukaan yksi hyvä opetus on se, että elintarvikeomavaraisuus on tärkeä, siitä on tärkeää huolehtia. Näistä suojamaskeista ja muistakin olisi voinut huolehtia tuolla Luxemburgissa muuten, kun tämä alkoi, niin hallitus laittoi jokaiselle asulle. Mulle tuli 100 maskia heti suoraan, sitten tuli näitä käsineitä ja näin edespäin. Jokaiselle annettiin tuommoiset desinfiointipurkit ja näin edespäin käyttöön. Ja mihinkään liikkeeseen ei päässyt ilman maskia eikä käsineitä ja näin edespäin. Ja luin ja katsoin Suomen uutisia ja sanottiin, että maskeista ei ole mitään hyötyä. Ja onneksi vanha ystäväni Pentti Huominen, ehkä teistä osaa tuntekin lääkäri tuolta Turusta, joka on tutkinut näitä mikrobeja ja muita, niin sanoi, että jos tuota linjaa noudatetaan, niin ehkä sitten hammaslääkärit ja kirurgit ja muutkin voisi jättää maskinsa pois, että jos niistä mitään hyötyä ole. Kyllä niistä hyötyä, mutta meillä ei ole huoltovarmuutta, ei voitu antaa niitä. Ja sen vuoksi oli parempi vähän niin kuin sanoa, että koska onhan se näin, että jos minulla on maski ja Penalla on maski ja me tavataan, niin minä en tarvita Penaa eikä Pena tarvita minua. Siitähän on kysymys. Ja tosiaan
Eihän se, jos on vain maski ja toiset yskii sitä kohden, niin sitten voi olla niitä ongelmia. Mutta no lähtökohtaisesti, niin kuin sanoin, tämä koronakriisi toivottavasti opetti meille sen, että on tärkeää huolehtia elintarviketurvallisuudesta ja muutenkin huoltovarmuudesta, omavaraisuudesta. Mä laskin siihen myöskin sähkön siihen yhdeksi ja puhtaan veden ja näin. Ja siinä mielessä täällä Itä-Suomessakin, kun ajeltiin, niin tuossa mietin, että toivottavasti, kun tämän päivän ei lööppi, vielä sen verran vanhaa kansanedustajan jäljellä, että kansanedustaja elää aina lööppien mukaan, niin lööppi kertoi, että joku paikka täällä oli myyty tuon naapurimaan läheiselle ystävälle, niin aina tulee sellainen pelko, että eläkää nyt myykö, vaan kyllä on tärkeää strategiset paikat säilyttää omassa niin kuin hallinnassa. Mutta tosiaan, haasteita on sillä tavalla, että miten monipuolistaa meidän elinkeinon rakennetta, miten saada jäykät työmarkkinat niin kuin toimimaan, ja miten tätä korkeata kustannustasoa harvan asutuksen maassa voitaisiin laskea alas. Ja me kaikki tiedämme sen, että jos joudutaan jotakin leikkaamaan tai jostakin poistamaan, niin se ei oikein sovi kenellekään. Ja sitten jos vielä katsoo ne 5 isoa haastetta, mitkä tähän niin kuin liittyy, on se, että väestö ikääntyy ja monimuotoistuu. Et meillä ei ole enää niin sanottuja kantasuomalaisia, vaan meillä on myöskin koko ajan väkeä tulee muualta. Ja tämähän näin vanhana opettajana, me aina ennen vanhaa kehumme, kuinka hyvin me pärjäämme PISA- ja PILS-tutkimuksissa, mutta nythän me ollaan menty jonkun verran alaspäin ja Aasian maat on mennyt meistä eelle. Ja se johtuu siitä, että PISAhan tutkii, ja niin se lähinnä tutkitaan tämmöisiä niin kuin lukutaitoa ja ymmärtämistä ja näin edespäin. Ja on selvä tietenkin, että kun meilläkin muualta tulleiden osuus nousee, niin se ottaa omaa aikaisen niin kuin oppimisen kielen ja näin edespäin. Mutta että väestö ikääntyy ja monimuotoistuu, se on niin kuin nähtävissä, se on niin kuin iso kysymys. Ja mun täytyy sanoa, että mun nyt on itse siinä tilanteessa, kun 91-vuotias isä tai kohta 92 on nyt lopultakin sitten meni vanhain kotiin. Ja äiti, jolla on vähän nuorempi, mutta hänellä on sitten paha Alzheimer, hän on siellä ollut. Ja nyt kävin tuossa isää tapaamassa ja hän sanoi, että kunhan tämä korona oli, niin hän lähtee sitten lomille täältä, että ei oikein ollut innostunut siitä. Meinas, että kaikki on vain töttöröitä eikä ole niin kuin keskustelukumppania, mutta hänen kanssa käytiin keskustelua ja hänellä oli vähän semmoinen olo ja se niin kuin pysäytti mua, että kun sisarukset sitten, jotka oli Suomessa, oli käynyt sitä tarjouskilpailua, että kuka halvimmalla hoitaa, niin nämä vanhukset saa. Että vähän niin kuin ennen vanhaa oli niitä huutolaisia, että kuka ostaa ne työntekijäksi. Ja tämä jollakin tavalla tulee niin kuin semmoinen olo, että eihän me vaan hukata tässä suomalaisessa yhteiskunnassa jotakin tämmöisiä meille tärkeitä arvoja, jotka nousivat niin kuin välittämisestä. Ja toki niin kuin kristittyinä me tiedämme niin kuin ihan kristillistä ihmiskäsityksestä ja kristillistä rakkaudesta. Mutta joka tapauksessa tämä on iso kysymys ja meillä on menossa Suomessa tämä sote-keskustelu johtuen tästä, että tähän on löydettävä uudenlaisia keinoja. Myös vallan rakenteet myöskin muuttuu, että verkostomainen valta voimistuu, että se ei ole enää niin kuin joskus ennen vanhaa, että otti ministeriön yhteyttä ja ministeriön tai kansanedustajana pystyvät hoitaa asioita. Ei, vaan nyt on erilaiset verkostot toimii ja niihin vaikuttaa hyvin monet eri, ei vain suomalaiset, vaan kansainväliset standardit ja lainsäädännöt ja yhteiset sopimukset ja näin edespäin. Ja tämä tavallaan niin kuin tekee myöskin tämän päätöksenteon hiukan erilaiseksi ja haastavammaksi ja tosiaan muutenkin tämmöinen verkostomaisuus niin kuin näkyy erilaisissa rakenteissa. No sitten teknologia. Se taas sitten sulautuu kaikkialla. Kaikkialla on teknologia. Ja jopa tuolla vanhusten kodissa kummallakin vanhemmalla on joku ranneke, että ne pystyy koko ajan seuraamaan, missä he menevät ja näin edespäin, vaikka periaatteessa pitää siellä sisällä olla, mutta jos vähänkin siitä poistuu. Että teknologia näkyy sitten kaikkialla. Niin kuin toisaalta tuossa jo äsken sanoin, että kun katsoo näitä uusia sovelluksia, mitä on tullut ajattelemaan ja muualle, niin se on aivan valtavan suuri. No sitten se ekologinen jälleenrakennus, mitä se tarkoittaa ja näin edespäin. Ja näiden lisäksi se, että tällä hetkellä myöskin kansainvälinen talous hakee suuntaa, eurooppalainen talous hakee suuntaa. Eurooppa on melko velkaantunut ja se oikeastaan johtuu pitkälle näistä vähän samantyyppistä asioista ja mitä tässä nousi Suomenkin kohdalla esille, eli tämä elinkeinon rakenteesta, mutta myöskin väestön ikääntymisestä, koska aikanaan Suomenkin kun eläkkeitä tai suunniteltiin eläke
järjestelmää, niin silloin ihmisten keski-ikä oli siellä 65-67, joka tapauksessa alle 70. Ja kun ihmiset pääsi työelämästä pois, niin kerkesi olla 3-4 vuotta eläkkeellä ja sitten kuolo korjasi. Mutta nyt johtuen siitä, että terveydenhuolto on parantunut ja näin edespäin, niin onkin tuollakin tilanteessa, että ihmiset opiskelee 30 vuotta, sitten on töissä 25 vuotta tai 30 vuotta ja on eläkkeellä 30 vuotta. Ja sillä 30 vuonna, kun sä oot ansiotöissä, sun pitäisi rahoittaa se ensimmäinen 30 vuotta ja se toinen tavallaan 60 vuotta. Ja se on melko vaikea yhtälö niin kuin noin taloudellisesti tehdä. Ja se on tietenkin iso kysymys, että miten päästään eteenpäin. No, pienen kansakunnan kuitenkin uskon itse niin, pitää olla ketterä, pitäisi pystyä niin kuin nopeasti mukautumaan uusiin muutoksiin ja trendeihin. Ja ehkä siinä se kuitenkin se ydinkysymys on sitten laaja-alainen ja hyvä koulutus. Eli se pitäisi niin kuin säilyttää, että ihmisillä on mahdollisuus hyvin nopeasti sitten omaksua uusia urapolkia. Kun mun isä ja äiti aikanaan valmistuvat Kajaanin seminaarista, niin ne tiesivät, että 35-40 vuotta on se opettajan polku niin kuin edessä. Tai joku valmistui rakennusmieheksi tai sähköasentajaksi tai VR tai jonkun tehtäviin, niin tiesi, että 30 vuotta on edessä. Mutta tänä päivänä, ne jotka valmistuu tänä päivänä korkeakoulusta, niin niillä on tutkimusten mukaan 15-16 erilaista urapolkua edessä. Että ei ole enää niin kuin vakituisia paikkoja enää edespäin, vaan erilaisia projekteja ja tämäkin asettaa niin kuin ison muutoksen. Eli koulutus, sivistys ja semmoinen ketteryys liikkua erilaisissa tilanteissa, se on varmasti se, mitä tällä hetkellä voimakkaammin tarvitaan. Itse haluan tähän lisätä kuitenkin semmoisen ajatuksen, että jos nuo asiat niin kuin on, voi sanoa näin, että 6. tai 7. asteen yhtälönkin, jos ihmiset osaavat niin kuin rakentaa, niin ei se vielä riitä. Vaan tarvitaan myöskin muunlaisia taitoja, vaikka kuinka ollaan verkostuneessa yhteiskunnassa ja vaikka kuinka ollaan etätöissä ja edespäin. Tietynlaisia niin kuin ihmisen elämään liittyviä myötäelämisen taitoja ja näin edespäin. Eli siitä mä olen tällä hetkellä hyvin huolissani suomalaisessa yhteiskunnassa ja vähän eurooppalaisessakin. Vaikka mitä iltapäivälehtiä ei kannata kauheasti lukea, tai voi niitä lukea, mutta voi sanoa, että kun me ollaan tässä klikkausjournalismissa, mutta se kertoo tavallaan, mitä ihmiset haluavat, mitä ihmiset ihailevat. Ja onhan näin, että siellä on joka toinen päivä hyvät ruokavinkit ja seuraavana päivänä laihdutusvinkit, eikä nämä on tietenkin, mitkä ihmisiä niin kuin kiinnostaa. Mutta siellä on uusi sellainen ilmiö, mikä mua huolestuttaa. Suomessa on alettu jollakin tavalla ihailemaan rikollista elämäntapaa. Nyt on valtava iso huumevyyhti ja näin edespäin. Nyt kaikki lehdet kertoo, että kun se on vapaalla tämä kaveri, joka näitä huumeita on välittänyt, hän on lausunut, että mä nyt olen tämmöinen uudenlainen bisnesmies, mun portfolioon kuuluu myöskin huumeet. Ja nyt niin saa arvotella, että ketkä kaikki Suomen julkistytöistä nyt hänen perässään juoksevat. Eli tämän tyyppisiä uutisia. Jotenkin se on niin kuin hienoa se, että se on jotenkin niin kuin ihan ok, että bisnesmies, jonka brändiin nyt vaan kuuluu niin kuin tällä hetkellä tämä portfolio, joka on heijastunut huumeen. Ja jos me niin kuin tämän tyyppisiä asioita, jotka on niin kuin tervettä elämää vasta, alkaa jotenkin niin kuin kytemään ja kasvamaan, niin sitten tulee ikään kuin hyväksyttyä. Niin tämä on yksi semmoinen, mikä itse ajattelen, että musertaa pohjan pois. Jos ei enää tiedä, mikä on oikea ja mikä on väärin. Ja joskus tuntuu niin, että moni ajattelee niin, että ne tietää kyllä, mikä on väärin, mutta niin saa tehdä, jos ei jää kiinni. Eli jollakin tavalla voi sanoa näin, että kun katsotaan siihen, mistä äsken lähdin liikkeelle, noin 175 vuotta sitten, mihin se perustui, että Suomi alkoi pärjäämään, se tuli kansakunta kansakuntien joukkoon. Se, että sai kestävät arvot toimintansa pohjaksi. Ja ne arvot, kyllä, perustuvat Jumalan sanaan. Se on osoittautunut vuosituhansien ajan kestäväksi perustaksi ja pohjaksi. Ja ei ainakaan tähän hätää ole mitään parempaa kenenkään huomannut niin kuin esittävän. Viedään kyllä erilaisilla psykologisilla termeillä näin edespäin ja puhutaan niin kuin humanismista ja muusta, mutta tavallaan ne perusasiat juontavat ja johtavat sinne niihin perusarvoihin, jotka tavallaan nousevat siitä kristillistä sanomasta raamatun arvoista.
Eikä tavallaan ne kolme asiaa, minkä ympärille länsimaiset yhteiskunnat ovat syntyneet ja vähän muutkin, mutta ei ennen muuta länsimaiset yhteiskunnat. Roomalainen oikeus, mistä tuli tämmöinen oikeusjärjestelmä pitkälle, joka pohjautui kyllä dodekologiaan ja dekalogiaan hänestään, mutta sieltä se nousi. Sitten hellenismin sivistysmies ja ääniperiaate, demokratia-ajatus ja näin edespäin, että ihmiset ovat niin kuin mukana yhdessä päättämässä suunnasta. Ja sitten kolmaksi tämä ihmiskäsitys, kristillinen ihmiskäsitys, joka juontaa sitten tosiaankin raamatun arvomaan. Jollakin tavalla näiden arvojen vahvistuminen yhteiskunnassa uskon, että antaa terveen, kestävän pohjan. Mutta siinä onkin se haaste, että miten sitä voidaan viedä eteenpäin. Koska suomalaisessa yhteiskunnassa ei vain tuo, mitä äsken sanoin, vaan myös uusia ilmiöitä, niin sanottu vihapuhekeskustelun alla. Voiko esimerkiksi enää enemmistöuskoon kuuluvat siteerata heidän uskonsa lähdettä, raamattua? Vähemmistöuskothan saa, koska vähemmistölle sallitaan. Korania voi ja erilaisia muita vähemmistön niin kuin uskonnollisia kirjoituksia voi, mutta enemmistö, tämä ajatus on tällainen, että enemmistö, valtaväestö, joka meillä on luterilaista tai kristillisen maailmankatsomuksen omaavaa, ainakin niin kuin paperilla ja teoriassa sitten että joskus muistan, että oli joku yhden pienen jääkö mainitsematta herätysliikkeen edustaja, joka oli aina raamattukilpailu niin kuin kärjessä. Ja sitten häneltä sitten kysyi yksi pappi, että no, luterilainen pappi, että miten te olette aina kärjessä? Niin sanotte, kun meillä on niin paljon uskovia, niin täällä on niin kuin seurakunnan sisällä on tätä keskustelua näin edespäin. Joo, mäkin jäin miettimään silloin näin luterilaisena itse, että niin. Ehkä meilläkin niin kuin täytyy muistaa se, että vaikka se on kansankirkko ja edespäin, mutta että ei pidä antaa sen maallistua, vaan meidän pitää niin kuin myöskin kansankirkon sisällä pitää sitä ääntä esillä, koska sitä kautta se heijastelee sitten myöskin niin kuin yhteiskuntaan. Ja siinä mielessä sehän on ollut kirkon tehtäväkin selkeästi tuoda esille päätöksentekijöille sitä, mikä on Jumalan sanan totuus ja yrittää vaikuttaa siihen, että se myös otettaisiin päätöksenteossa huomioon. Nythän se on pyörähtynyt toisinpäin, että päätöksentekijät tekevät päätöksiä ja sitten sanovat, että kirkon pitää ja hengellisten yhteisöön alistua siihen ja tässä suhteessa niin tämmöistä muutoksen paikkaa meillä niin kuin olisi. Elikkä jos tulevaa kestävää perustaa Suomelle halutaan rakentaa, niin silloin se rakentuu kestäville arvoille, joissa kristinuskon arvot ovat se ydin. Näin itse uskon, ja kun Himanenkin siinä 700 000 raportissa sanoi, että kestävällä kasvulla hyvinvointia, niin itse uskon, että se kestävä kasvu lähtee kestävistä arvoista. Eli ihminen, joka omaa kestävät arvot, ihanteet, pystyy niiden kautta yhdessä toisten kanssa rakentamaan kestävälle pohjalle yhteiskuntaa. Ja toki sitten pitää olla ketterä ja pitää kouluttautua, että voi haistaa niitä uusia trendejä, mitä on tulossa, tai uusia asioita, mihin voidaan sitten synnyttää uutta teollisuutta tai uutta yritystoimintaa, koska sitäkin me tarvitaan, koska ilman kannattavaa yritystoimintaa ei myöskään ole sitten kannattavia valtioita. Ja voi sanoa näin, että ehkä me ollaan vähän liikaakin tuudittauduttu siihen, että kun EU antoi meille valtavan boostin, saatiin 500 miljoonaa uutta sisämarkkina-asiakasta, kenelle saatiin viedä meidän tuotteita ilman tariffeja ja tulleja, niin tämä pitää hyödyttää, mutta ei pidä vaan jäädä siihen, vaan myös EU pitäisi mennä laajemmin maailmalle. Ja sitähän tässä tavallaan ollaan valmistelemassa. Kiina on iso markkina, Yhdysvallat on iso markkina, ja Suomi pienenä pärjää siellä, kun niin kuin sanoin, kun me pidämme kiinni kestävästä pohjasta ja riittävästä sivistyksestä ja osaamisesta. Mä luulen, että tässä pääpiirteessä jos joku semmoinen hyvä kysymys, niin mä yritän vastata, mutta jos ei, niin sinä varmaan siinä aloitat sitten. Joo, tätä yleensä nousee erittäin hyviä kysymyksiä. Onko se? Ei epäilyä. Kaikki ei yhtä aikaa.
Niin. Onko siellä ihmisiä tuolla? No minä olen aina äänessä. Pasi Kielo Orivia, että peruskoulun opettaja. Niin, osa on. Hyvä, että on täällä semmosia myötätuntoisia ihmisiä. Mä haluan esittää tämmöisen kysymyksen, että voisiko tämä olla Suomen valtion avain? Se on tämä 1 Mooses 12.3. Ja minä siunaan niitä, jotka siunaavat, sinua siunaavat ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat ja sinussa tulevat siunatuksi kaikki sukukunnat maan päällä. Onko tuttu? Tämähän on tässä on nyt just tämä kääntäminen, että jotka sinua kiroavat, se on lalaa, on se hebreakielen verbi, jos mä olen oikein ymmärtänyt. Ja se tarkoittaa niitä, jotka suhtautuvat välinpitämättömästi. Se ei tarkoita siis sitä, että tekisi jotain vastaan, vaan välinpitämätöntä suhtautumista. Eli jos Suomi suhtautuu välinpitämättömästi Israeliin, niin Jumala tulee kiroamaan Merah, joka tarkoittaa täydellistä tuhoa. Ja nyt kysymys kuuluu, että esimerkiksi EU:n kautta Suomi on painostamassa Israelia. YK:n kautta Suomi on tekemässä Israelin vastaisia päätöslauselmia, joilla ei ole mitään todellisuuden pohjaa. Esimerkiksi se 2016, että Itä-Jerusalemin pyhillä paikoilla, juutalaisilla ei ole mitään osuutta Itä-Jerusalemin pyhiin paikkoihin niin kuin historiallisesti. Suomalaiset äänestivät tyhjää, koska eivät uskaltaneet muslimivaltioita vastaan äänestää. Ei, muutama maan vastusti sitä. Se meni läpi, tämmöinenkin päätöslauselma. Siis Suomen valtio on kiroamassa Israelia. Ja tässä nyt kovin tulee mieleen, että onko tämä nyt kovin hengellistettyä, mutta juuri kuultiin tältä Jukalta, että 2/3 Nobelin niin kuin lääketieteen palkinnoista on Israelista. Miksei meidän suomalainen teknologia esimerkiksi tee yhteistyötä vaikka Israelin kanssa, koska meillähän on valtava niin kuin tämä Nokian kautta tämä osaaminen. Meidän pitäisi tehdä yhteistyötä ja niin kuin käyttää se hyväksi. Ja nyt me vaan kiroamme sitä Israelia. Tässä on nyt kysymys. Siis tänne Poromylle tultiin myös tänä kesänä. Eli se on piiskunnan joukko, mutta minusta on tärkeää se, että ne, jotka suomalaiset, jotka ymmärtävät tämän, haluat siunata Israelia, haluat kokoontua Israelin tapahtumia, pitää sitä kautta esille tätä asiaa, koska onhan näin, että kun olit tuon EU, niin nyt täytyy muistaa se, että EU ei ollut yhtenäinen. Saksa ei ollut tässä rintamassa mukana, Hollanti ei ollut muistamassa tässä rintamassa mukana, Unkari ei ollut tässä rintamassa mukana. Siellä on useita maita, jotka jäivät pois, jotka myöskin YK:ssa toimivat pois. Mutta jostakin syystä Suomi on näyttänyt tässä aparoivan. Eikä ole kovin kauan, kun luin lehdestä, että muutamat suomalaiset nuoret tai niin kuin puolueiden nuorisojärjestöt ottivat voimakkaasti kantaa siihen, että nyt täytyy alkaa niin kuin uudella höyryllä taas rakentamaan niin kuin Palestinan valtiota. Eikä niinkään sitä Palestinan valtiota, vaan niin kuin hyökkäys on Israelia vastaan. Ja onhan näitä kampanjoita ollut tässä voimakkaasti. Ja se on totta, että tämä on iso kysymys. Itse uskon kanssa, että siunaamalla Israelia ne maat tulevat siunatuksi. Ja niin kuin sanoin, että Eurooppa ei ole vielä mennyt, eikä YK:ssakaan kaikki toimi tämän mukaan. Mutta se on selvä, niin kuin YK:ssa, että tämä arabimaiden liiga, vähän sama kuin IPU:ssa, eli kansainvälisessä parlamenttien unionissa, se on niin suuri, että ne pystyvät ainakin estämään kaikki Israelin myönteiset ja ne saa aina enemmistön. Ja tavallaan jos katsoo nyt YK:n toimintaa viimeisten vuosikymmenien aikana, voi sanoa, että se on niin kuin lame duck, niin kuin sanotaan, se on rampa-ankka ollut turvallisuusneuvosto jo pitkään, ei se ole pystynyt saamaan päätöksiä aikaan. Ja kyllä tätä vihaa Israelia kohdalla hyvin voimakkaasti on ja perusteetta. Teki itsellä mieli ja ehkä joitakin lähestyn sitten jossakin kohdalla, kun tunnen näitä muutamia nuoria, jotka ovat mukana näissä nuorisojärjestöissä, puolueiden nuorisojärjestöissä,
ei niin että puuttuisin politiikan sisältöön, mutta ajattelin kyllä kysyä joltakin, että voisivat minulle kertoa vaikkapa sieltä Palturi-julistuksesta ja San Remon konferenssista, niistä päätöslauselmista, että mikä siellä on mennyt pieleen ja minkä arvon he antavat näille tuota, tai Kansainliiton päätökselle 22 tai näinpäin. Että minulla on vähän semmoinen käsitys ja kuva, kun silloin oli vielä poliitikko näistä puhun, niin Palturin julistus yhdessä tiedetään, mutta San Remon konferenssia 1920 ei tiedetä. Moni ei edes tiedä sitä, ei Kansainliiton päätöksiä, eikä moni edes tiedä sitä koko YK-jakosuunnitelmaa, miten se koko homma syntyy. Puhumattakaan, että siellä on ottomaanien valtakunta näin. Tämä on yksi tämä näköalattomuus, historiattomuus, mikä myöskin tässä niin kuin näin. Mutta tämä on iso asia ja siunataan Israelia, se on varmasti yksi tärkeä asia. Hannu on hyvä esimerkki, että erittäin vaikeista lähtökohdista käsin ilman mitään valtiollista tukea rakensi koulunsa ja israelilaisen koulun välille kulttuuriyhteyden, jatkuvat kontaktit. Taispa sisko mennä sinne naimisiin johtavan poliittisen perheen niin kuin yhden jäsenen kanssa. Me ollaan Suomen kansalaisia. Me voidaan tehdä jotakin. Ehkä on joku semmoinen juttu, missä voisi panna oman osakseen. Mullakin yksi poika, vanhin poika, oli yksi, kaksi Helsingin yliopistossa. Oli joku semmoinen juttu, että tarvittiin lääketieteelliseen tutkimuksen osaamista, joka Israelissa on vahva ja meillä lapsen kehässä. Ja hän oli siellä pari viikkoa yliopistossa ja tutustui siihen. Nyt hän oli suurlähetystössä startuppeja ja muita tämmöisiä iso liuta suomalaisia. Me voitaisiin jokainen niin kuin omilla tahoillamme, ympyreillämme olla aktiivisia. Ja Jarmo tuolla, hän on ystävystynyt yhteen perheeseen Israelissa ja se vaikuttaa koko hänen perheeseen ja sukuun. Eli me voidaan tehdä yhtä ja toista. Mun toinen poika, hän tuli ja näiden tietokoneiden kanssa, niin sitten yhdessä keskusti, että hän oli jossain seminaarissa kuoltana meren, mutta ei ollut viittinyt isälle edes kertoa. Eli tämmöistä tapahtuu onneksi jotain. Ja me ollaan, jos me Israelia rakastetaan, halutaan siunata, se ei tarkoita, että me pelkästään odotetaan toisilta, vaan koitetaan rukoida kysely, mitä minä voisin tehdä. Että tämmöinen viulut. Ja olen iloinen, että Suomeen tehdään tämmöinen hyvin tärkeä asejärjestelmä hankinta Israelista. Uskon, että ne lennokit, jotka tuolla pörrää, tulevat mukamas Itävallasta, mutta luulen, jos tutkitaan vähän niitä muttereita tarkemmin, ne voi niin kuin johtaa Israelin. Eli meillä on mahdollisuudet omien kansanedustajiemme, omien ammattiryhmiemme kanssa niin kuin rakentaa yhteyksiä. Eli tämä vetomuksen, että koitetaan. Että israelilaiset on kauhean hanakoita yhteistyötä. Että uskon, että jopa Parikkalassakin, jos olisi intoa Siikalahteen, vaikka Oromylly voisi löytää yhteistyökumppanin, mutta me ollaan vähän tahmeita. Oli itse Suomi-Israel kauppayhdistyksen puheenjohtaja. Ja sieltä tuli lähetystö, kun Nokia oli voimissaan, että voitaisiin me tulla tutustumaan tähän, mitä siellä Oulun tienolla tapahtuu. Niin Nokia teki. Ja se on mun mielestä aika tylsää asioiden hoitamista. Kyllä.
Joo, sen verran, jos joku, kun minäkin olen vanha opettaja, mä sanon sen osautunut tämmöistä opettaja sisäpiirihuumoria, mutta se on hyvä, mutta vaativa lajilla olla opettaja. Eduskunnassa on myös onneksi niitä, jotka ovat Israelin ystäviä, ja tällä hetkellä on ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajakin on Israelin ystävä, että joka kuitenkin näköjään paikalta näkee asioita, ja siinä mielessä on hyvä, että siellä on useita, jotka, joilla on tämä ymmärrys olemassa. Onko ruoan paikka vai? Kyllä. No, niin. Kiitetään. Hän lähtee nyt sinne uimakouluun. Kiitos Hannu ja milloin sinut saa pyytää uudestaan? No minä, jos minä huomenna mulla vielä käyn, se oli jotakin laittanut sinne huomioon. Tekstiviestin.